Ai, Menkää. Vittu! Mitä sä teet? Koska mä halusin. Tuli pakko millä tontusta. Ui. Ei anna, niin halataan sitten tonttua. Ampukaa se boomeri, mä en voi kun mulla on tonttu. Pyhän tontun kultti. Oh my god, tonttu. Jouluna uhrataan aina yksi maksalaatikko sulle. No sä voit kuitenkin Sen tontu ottaa se johonkin. En mä halu. Au. Ui vittu. Sä voit pudota tontun Mä johonkin. hiilaan. Mä voin kantaa tähän. Mä kantaa. Eli! Mutta! Leikkari. Hunteri. Sen sit saa kun vie mun tontu. No, Miksi Elli meni tän Anna. Tää ei oo nyt sä voit oikein yrittää mitään. heittää sen tontun tonne. Mihin se meni? Vittu! Haista vittu! Me vittuun! Saatana! Miks mä en kuule Johnia? Koska mä en sano mitään. Ai. Miksi et sano Silence of Johnny? Pitää sanoa jotain. Mä Saatana. Reilu. Minun tonttu perkele. Anteeksi, mä en voinut mitään. Ei se mitään. Ei se mitään. Mä suojelen sua tontulla. No hei, sulla on vielä vähemmän kuin mulla. Niin, ei hätää, mulla on tonttu. Okei, Johanna kuoli! Ei hätää, ei se haittaa, mulla on tonttu. Johanna kuoli onnesta. Ajattele se niin. Sillä oli niin hauskaa, että se kuoli. Alkaa nyt, idiootit. Nyt ei näy missään. Missä tonttu, missä Tonttu tonttu? tosi jonnekin. Tonttu! Mihin sä veit mun tontu? Mis mun tonttu? Se putos. Mis mun Se joskus tonttu? lentää jonnekin. Tonttu! Tonttu! Sitä ei ainakaan näy. Tonttu! Pitteri kyllä seisoo tuolla odottamassa. Johnia, mutta Johnny ei huomannut sitä. Nick hieroi coachin kallia. Voi vitun idiootti, siis vitun Nalle, niin sinä edessä. Joten väliä millä meleä siellä mätkäsestä. Ei. Ihan sama mikä menee. Perkelee saatana. Mä käyn katsomaan, että onks mulla jotain. Täällä on bakteeriongelma. Kuoli. Vittu. Eikö voi saatanan vitun idiootti helvetti perkele. Vitsi, mun olisi pitänyt säästää toi asian paljastaminen finaaliin. Voi vittu, kaikki olisi kuollut. Anni olisi vaan raivannut ja lassannut se helikopterin taivaan. No mä katsoin, että jotain vaaleanpunaista ammun sinne kohti. Pam. Sori Nikki. Wow. Mitä Anni? Voi ei. Ehkä se säikähtänyt. Täällä on pesäpallomailla. Oi vittu. Nyt mä en ottanut enää mitään. Chargeri tulee tuolta. Johnny. Tarvitaan hiilausta. Nee. You have to get this. Stop squirming. I'm gonna heal you. Taka. Oh yeah. Mä menen taas tänne. Mä selviän täältä. Koita sen aikaa se. Okei, mä mursin jalkani. Okei, täällä oli tulipalo. Okei, täällä on boomeri. Okei, täällä on joki. No joo, mä kuolen. Mun tankki on kaukana, sä pääset vielä. Sä et pääse. Ei!